niin aluesuunnittelussa ja tämmöisen laajan kaupungin tarkastelussa on ehkä hyvä välillä nostaa lentokorkeutta ja miettiä sitä, että miten eri toimenpiteet, joita tehdään, päätökset, miten ne vaikuttaa pitkällä jänteellä kaupungin kehittämiseen. Ja totta kai nyt sitten vielä tämä meidän kovin erikoinen korona-aika luo tuota uudenlaisen ja erilaisen lähtökohdan eri prosessien miettimiselle. Itse näen niin, että lentokorkeuden korottaminen ja nostaminen tarkoittaa sitä, että nähdään vaikkapa nyt Saimaan alue tai tämä Mikkelin seutu yhtenäisenä eri osapuolia yhteensitovana ikään kuin alustana sille, miten kaupunkia viedään eteenpäin. Ihan yhtä tärkeää on se, että erilaiset kaupunkirankingit tai kyselyt tai tämmöiset, jotka heijastaa nyt sitten vaikka elinkeinoelämän tuntoja tällä hetkellä, niin niihin suhtaudutaan aika sillä lailla maltillisesti, pidetään tolkku mielessä. Ja tämä tiedostetaan se, että tämä aika, mitä me nyt eletään, niin on hyvin vaikea. Ja siinä kohtaa tällainen rauhallinen etenemistapa ja yhdessä mietityt oikeat toimenpiteet varmasti vie asiaa eteenpäin. Ja tässä yhdessä miettimisessä meillä on tärkeintä, että meillä on hyvä ammattikunta täällä kaupungintalolla ja virastotalolla kaupunkisuunnittelussa, hyvä yhteistyö Mikseen suuntaan ja totta kai luottamushenkilöiden ikään kuin kanssa käydään niin kuin arvostavaa vuoropuhelua joka suuntiin.